Joo. Semmosta asioita kotona on. Semmoset turinat. Nyt sitä ollaan käymässä taas kalaluolassa. Niin. Kylläpä sitä tiellä passaa touhuta. Sitten jossain vaiheessa enemmän, kunhan vähän kasvat. Siellä on laatikolla, lattialla tosiaan se laatikko, missä arvottaa ne kikit ja muut viehet. Ja minä tulen tuossa muuten niin sitten pitämään jossain vaiheessa kesseni niin enempi arvontia. Saatan tuota, kyllä vaan sinne mennä, emme kato, siellä on kato koukkuja, niin ei niitä ruveta läpilemään. Ne on mukavan näköisiä, mutta vielä et pysty niillä leikkimään. Ota tuosta vaikka tuommoinen rasiassa oleva. Että on, no elää on. Niin, niin, jossain vaiheessa tuossa kesseni niin varmaan sitten tulee tekemään arvontia sillä, että minä arvoin ottaa vapoja, vapaa hommia. Hyvää jikivappoa ja tuomosta ja sun muuta ja tuota ehkä tuommoisen yhden setin sota arpo, mullahan on tuossa noita hyrräkelällä oleviakin, niin ehkä semmoisia, mutta katsotaan tuossa kesän mitta, että tulee varmaan niin tekemään enemmän niin arpointeja, että pikkusen jaan sitä kalastuksen illoa sitten vähän eteenpäin. Ja mieluummin aina nuorille. Nuoria koitan saada niin kuin voittajia. Ehtiä nuoria, että nuorilla ei ole rahaa. Kaikilla nuorilla ei ole rahaa. Ja sillä niin hankkia vehkeitä, niin tuota, semmoiselle koitetaan aina sitä kalastustarvikkeita suohon ja näin poispäin. Oho, mitä siinä on? Onko siinä semmoisia ledivaloja? Joo, ledivaloja näköjään löysit sieltä.